Hyvää pääsiäismaanantaita MTV-uutiset livestä. Huumeiden määrä on koronakriisin vuoksi vähentynyt jo vankiloissa, mutta kaduilla aineiden saatavuus on lähes ennallaan. Nuoresta pojasta asti huumeita käyttäneen Ronin mukaan aineita on riittänyt kaduilla koronakriisin aikaan, koska käyttäjät tietävät, mistä hakea aineita. Olen menettänyt kaman takia koko mun perheen, kaiken mitä mulla oli, kaiken rakkaa. Asuin kadulla melkein 10 vuotta. Piriin myin, oli onnellinen silti, niin sairas addiktio on, että se vie miestä. Nyt mä oon taistellut itteni kanssa, mä olin kuivilla tossa melkein vuoden, mut sit hommat kusi. Et he auttoi mua paljon, ketkä on tuo katuklinikan muijat, ne vei mut silloin jäkeen näin. No, mutta homman pointti on se, että mä sanon oikeesti kaikille teille alaikäisille, että kama on aluksi vitun siisti. Ja se voi olla muutaman vuoden hauskaa, mutta sitten kun te olette käyttäneet vuosia, varsinkin naispuolesta tai tytöt, niin teidän naisilla on vaikea näissä kuvioissa. Teistä tulee pirihuori, jotain muita, että käytetään hyväksi koko ajan seksuaalisesti, henkisesti, teitä hakataan. Se ei ole helppo tie, miehillä on helpompi tie, että sen kestää jotenkin, että vittu. Elämä on heviä, tää ei oo mitään leikkiä, eristysteippiä, teidän naamalle velkaukot, tää jokki, tää tulee läppä ja nyt mulla lyödään tää poikki, niin kuin vasikon kurkku. MTV-uutiset live palaa pian uusin aihein, näkemiin hetkeksi.